tää on skämmi! Oi! Mikä puto? Rukki on hiljaa! Pidä päästä! Miksi sä sanot mulle? Keskirivi, vielä yks! Tänään joko onnenpäivä tai sä oot vaan niin hyvä näissä peleissä. Joo! Hyvä dokke! Voin mäkin hyppää messiin teille. Tänään se kuka voittaa eniten leluja voittaa 100 €! Woohoo! Meillä on vieraana Atakan, what's up? Moi. Aiotko voittaa, mitä mieltä? Joo, koska mä oon aina parempi peleissä kuin sinä. Erittäin käy. No en nyt Atakan, mitä mieltä? Joka peli. Linkin mut on uusi, jos tää video saa 3000 likeä, niin tullaan taas Lintsille kuomaan Eekviikissä video. Juu, en tuu mukaan. Mikä? Exactly, bro, näet sä meni heti saman tien paniikki. Eekviik. Aikaan, kun täällä on ihan sikapelottavia niitä tyypejä. Vaan. Mitä? Mistä mä aloitellaan Atakan? Tosta. Joo, tässä mä oon sika hyvä. Tässä on meidän ensimmäinen peli, eli tosta pallo ja tohon noin. Sulla on muuten video, missä ottanut 2 kertaa peräkkäin, muistat sä? Ui! Let's go! Ensimmäisen! Ui! Paljon pitää saada pisteitä, että voittaa? 240 minimissä tarvitaan tuohon voittoon. Mikä kanava tää on? Mun YouTube-kanava. Mikä se on? Dokke. Dokke, okei. Okay. Ootsä tilannut? En oo. Kannattaa tilata, niin kuin teidänkin. Tilatkaa kanavaa, se on iloinen muuten tilaaminen, tiedätkö? Joo. Mut meitä vois aloittaa nyt. Dokke Family Meet and Greet. Hei, ootteks tilaa mun kanava? Joo. Näytä, nyt hei. Okay. Joo, mennä. Kyllä uskon, kyllä. Onks cashi kellään? Mulla. Se on tilannut mun kanava. Okei, okay, mulla on vaan 50 senttiä. Voi eikö sulla käteistä? Ei. Niin kun keset seteleitä? Kyllä mä otan 50 senttiä, mä oon niitä. Okei, sori, mä oisin antanut legit setelin sulle, mutta ei ollu. Ei mitään. Tsemppi. Kiitos. Venä, onks aikaraja? Okei, okay, check me out. Älä voita. 10. 50. Madap. Sata 40 pistettä, ei varmaan riitä. Ei voida tapa ehdottaa. No. Tein vuoro. Mun vuoro. Mikä on niinku paras tapa? En tiedä, heitä bro. Oh, no. Melkein. Ei, nyt ei mene yhtään hyvin. Ei. Tää pitää nyt onnen kollegaan. Hei, keskity vähän, vanha koripalloilija. Miten tää liittyy siihen? 40! Pitäis satanen nyt vielä satanen. Saada. Allakin. Ei riitä. 50! Oi! Oi hitto! Eiku ei, ei hyvä! Sä tarvit 100 €. Ei! Tää menee. Eiku ei mene. Oi! Niin se menee. Ei tällä kertaa onnistu. Mut ei, kuka sä eniten pisteitä? Mut se oli et eniten palkintoi. Oliko? Joo. Okei, okay, no kukaan ei voittanut mitään. Mitä okay. Ihmettä? Oh my god! Mä oon tässä niin hyvä. Okei, okay, Atakan aloittaa. Me nähdään miten ei voiteta mitään. Tää on tärkeä. Jonkun pitää pitää mun takia. Moi, on. Kiitos paljon. Pistä tohon. Oot valmis? Mä oon valmis. Okei, okay, testis. You got this. Vara. Oi! Rikko ton jutun tossa. Tsemppii bro, tsemppii, menee vielä. Äijän piti näyttää miten voittaa palkintoa, mutta näyttääkö hyvältä. Siellä on tällä hetkellä tovera pisteitä, 200 pistettä jo. Sun rikko se yksi, että se uusiutui just tolleen. Menee. Vielä yksi ylhäältä. Vielä yksi! Ei. 300. Tuli pieni palkinto. Se sai! Yes! Eka lelu. Ensimmäinen lelu voitettu. Tokal kerran menee paremmin. Mä en oo tätäkään kylikin pelannu. Mä yleensä vaan katon kun Dokke pelaa näin. Mä tykkään laitteista enemmän. Mä uskallan ees mennä niin sä etikin uskalla. No niin heitä. Älä pysäy, sun tää koko ajan heittää. Mene. Nice shot. Ei, pitää heittää kovempaa. Mene. Älä pysäy ikinä. Ei. Hyvä. Ei mene. Just tolle kovempaa. Mene. Sulla on hyvin pisteitä jo. Oi, sika hyvä. Teo! Keskirivi! Vielä yks! Keskeltä! Ei! Mene! Vielä aikaa! Come on, man! No panic! Kovempaa! Ylhäältä! No me yks vielä! Ei! 270 ei riittänyt! Siitä et ois tullut palkintoa. Ei nytkään riittänyt. Meni lähemmäs kuin ekalla kerralla. Niin meni. Antakaa johtaa tällä hetkellä. Mutta meitsi näyttää miten se isomman lelun ottaa. Kaikki. Hei, mitä pitää saada, että voittaa noin isot tosta? 520 pistettä. Okei, okay, otetaan semmonen ove tossa noin. Okay. Hei, mitä? Ei mitään stressiä, ihan rauhas. Mulle palloi. Siis mennään hetki. Jätti palkintoa, mitä
Siis musta tuntuu, että tää on rikki tää. Ei tullut palloja käteen. Mutka mä voitin tästä viimeeks. Antakaa johtaa uuteen peliin. Ei joo, mitä täällä yhtäkkiä kollegat, kato! Perhana! Pinkku pisku! Yeah. Wagwan! Ja my man! Tää ei oo niin isot lentää, kun legit noin wingsit. Mitä äijät? Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Mitä sä yrität tehdä? Voittaa jotain. Me ollaan saatu yksi palkinto. Ja se ei oo meidän, se on ton. Ja se, joka voittaa eniten leluja tänään, saa 100 €. Voi mäkin hyppää messiin, tietysti. Se on läppä. Sori, ei nauraa. Mä olen niin vakuuttava kuullut, ei kyllä, ei mahu enää. Yksi juttu nopee. Mitä äijä? Liity Bambi-gängiin. Hei, mulla on tulossa muuten ihan sika iso juttu, mistä Aurora ei tiedä tällä hetkellä. Tiedän hän. Ah, okei, okay, no Aurora tietää siitä myös, niin pysykää kuulolla ja liittykää Instagramissa Bambi-gängiin. Me pelattiin viimeksi, kun tultiin mun pikkuveljen kanssa tähän. Tuossa on siis semmonen juttu, että jos käsi menee ton yli, niin se ei hyväksy sitä. Niin, eli nyt et vedästä sen yli. Joo. Kato, no ei tiedä sitä. Siis mikä toi on? Niinku kuinka vahvasti se kuinka heität? Vahvasti ja kuinka keskellä sä heität? Ai. Mä voin olla ensimmäinen. Okei, käy. Monta palloa tässä on? 3 palloa. Oi! Se oli tosi hyvä takaa. Sä voitit tolla tyyli jotain jo. Oi! Ja sama, se on ranneke. Se meni ranneke just. Oho. Ei nyt noin kova. Sairas! 4 000! Saaks tollasen sillä? Sä oot tämmöhän ison. Te saat tollasen ainakaan. Okei, te saatte valita, mä et. Oh my god. Joo, dinosaurus oli hyvä. Ai se dinosaurus on jätti. Oh. Älä jaksa! Se on saman kokonaan. Hei! Täällä on mun lempi rannekehajus. Mä katsoin, että rikot... Häh? Turkista? Oh no. Mä heitin niin kovaa, että se lähti kanssa. Tossa. Mä olin tossa pelistä, että meni joku rikki. Mä olin vaan... Kiitos. Joo! Miksi Atakan on nyt voittanut 2 ja meillä on 0? Ei joka peli. Tää on 3. peli, eiks niin? Joo. Ja se eka peli mä meinasin voittaa. Jep. Mut katsotaan. Sä oot vaan lucky bro. Oliko teissä mielessä laki? Kee! Läpäällä, mun vuoro nyt! Jokke on niin huono häviäjä. Oh no! Söpö. Se osu kattoo, mitä siitä saa? Jokke lopeta! Sä oot ihan sivaille! Vielä 5 peliä! Ei menny hyvin! Ei se mitään, rakas. Mä näytän nyt sulle, miten ton ison palleron tosta saa. Ei. Sulla ei ole mihinkään kiire. Eli mä tarvitsen, sä oot 700 vaan. Elikkä sä tarvit mun ensimmäisen heiton. Okei, no niin. Ei. Mitkä fiilikset? Sattu kätevää se. Mun lähti ranneke Hei, aina ei voita mitään, mei! Siis hei, kuunnelkaa. Tiedätkö, mä oon videon omistaja kuitenkin, tiedätkö? Mä en voi olla se, joka voittaa aina. Sen takia mä oon voittanut, rakas. Jokke, sä oot maailman huonoin häviäjä. Mikä toi on? Dokke fam, Euriver. No niin, seuraavaksi päästään tällaiseen Galaxy-peliin. Mä en tiedä mitä täällä tehdään, mutta eikö mä kohta kuulla. Moikka! Mitä tästä lähdään? Tässä on 40 sekuntia aikaa heitellä palloa tästä ruudukon läpi ja kerätä pisteitä. Ja 34 tonnia tarvitaan sitten. 34 tonnia? Kyllä. Eli... Äsken piti saada 3 000, mä en sano sitäkään. Joo, mutta punainen on 1000 pistettä. Joo, siinä on 1750. Okei. Punaisin kun tähtää koko ajan. Kaikki on punaisia, nopee! Kaikki on punaisia! Kaikki on punaisia! Älkää nyt puhuka! Ei mene mikään sisään! Paljon sillä on pisteitä? Ja vähän. Miss! Paljon mä saan pisteitä? Ei tässä. 27K! Paljon piti saada? Oliko se 30 000? 34. Joo! Tää on scammi! Jesus, okay. Käy, mitä on taitolaji! Hei, mä voin olla viimeinen. Pidä päästä! Nyt sä et osallistu tähän! Sä et edes osaa! Musta tuntuu tää kone rikki myös! Mitä pitää saada tuollaisen isomman leppäkerto? Toi kaikista isoin 54 000. Kunhan mä saan enemmän kuin sä, se riittää. Hei, kahden käden tekniikka toimii hyvin. Hyvältä näyttää. Punaisia! Mene! Läpällä! Dokki, hiljaa! Vähelkele! Dokki, ole hiljaa! Älä pelitä Dokkes, keskity sen pelaamiseen! Ei mitään kiire, mutta tarvit vielä 0.5 pisteistä. Sä olet leikit enemmän kuin minä. Et mä saa enemmän kuin minä! Oikeesti tähän ei mene hyvin meillä. Me ollaan liian vanhoja tällaisia, musta tuntuu. Vanhoja. Mutta tää on kyllä vanhin meistä. Niin just. Jokki, älä selitä enempää. Sano vaan, että sä et osaa. Sä oot kuitenkin meidän porukka, meidän gängi. Niin sun voitto on meidän voitto. Ei, nyt kun mua kehutaan liikaa, ei pysty. Sun voitto on meidän voitto. Menee ihan hyvin.
nyt ei mene hyvin. Vielä. Vielä yksi. Miksi sä sanot mulle? Nyt sä pilasit mun keskittymisen. Ei herää. Mut tiedättekö mitä? Meitä saa eniten pisteitä tässä pelissä! Ei se auta sua, kun tää oli, et kuka saa palkintoja niitä. Mä en tiedä, miten mulla on näin luusereita. Mä oon yleensä ollut tosi hyvä näissä. Mä haluaisin vegehodarin, ennen kuin me lähdetään. Sä haluat nyt vähän niinku mansikin, joka maistuu banaanille. Mistä me löydetään vegebanaa? Täällä on. Ai on? Joo. Ei sitten mitään. Täällä on myös vegepehmis. Dejo! Täällä on myös bobaa. Baba? Baba. A baba? Joo, kato! Mä haluun Baby Yodan tosta. Mä sanon tähän nyt väliin vaan, että jos joku voittaa Baby Yodan, niin mä saan sen. Totta kai. Yeah! Vai haluut sä ottaa itelle sen? No kun mä haluisin itse sen, tietää. No niin, jätäkään 250. Haijee! Ei, miksi tää ei mennä? Pienessä. Ei se mitään, ei voi aina voittaa. Me ei nyt pois lauduttamasta, on voittanut koko linnan mähiä. Aurora, mä luotan suhun. Mitä vitsi? Vanha koripalloilija. Kattokaa noi swingeja, bu. Crazy! Tää on tosi helppo sulle oikeesti. Kato. Jou! Yks vielä! Heitä! Jee! Oh, tää oli aika rankkaa! Sulla on 5 sekuntia. Hyvä! Sika hyvä! Erittäin hyvä! Ei! Noin saakeli! Joo! Mitä? Aurora! 3, 2, 1! Ei riittänyt! Paljon piti saada? 150! Mitä? No ei! Meitsi näyttää! Häh? Ei pysty olla ilkeä. Kato mikä putki! Noniin. Jatka. Noniin. Vielä. Hyvä. Jatku Dokke, niin paljon kuin saa. Jatku. Aika hyvin. Mä lähden meneen vuoro, mitä ihmeet? En mä vois mitenkään. 250 pistet. Mun meni hyvin oikeesti. Sä oot ensimmäinen vai? Moikka. Monta heittoa tässä on? Tää tulee 3 tikkaa. Ja sieltä maassa löytyy punainen viiva, niin sä voit sen takaa heittää. Okay, check me out, Dokke Family, teille kaikille. Moi. Siinä vaiheessa, kun se saadaan pysähtymään, jos pysähtyy yksi numero näkyy. Numero, eli jos se on jollain teistä siellä nyt pöytään lanto numero. Se on numero 9. Miten joku saa 80 pistettä? Hirveen tuuri pitäisi olla, tiedätkö? No niin, Aurora, mä luotan sun nyt. Oh no. Ei riitä. Kiitos. Meidän pitää vähän niinku uudestaan miettiä ja tulla ensi kerralla sille jotenkin valmistautuneen takas. Oi Linnanmäki, Atakan kävelee lastenlelujen kanssa. Mitä, mä oon ylpeä niistä. Okei, me ei tuli niin paha mieli tästä pelistä, kun kukaan ei voittanut mitään. Niin me tullaan nyt uusiksi yrittämään tätä pellipeliä silleen, että mäkin ehkä voitan jotain. Mä haluan voittaa jotain, niin kun me lähdetään täältä, niin toivotaan parasta. Te laitteko se samaan aikaan? Joo, tsemppii. Noni. Damn, melkein. Hyvä Dokke, hyvä Atakan. No ette käynyt joku jotain? Kyllä te osutte johonkin ehkä vielä. Mä en ole nyt hirveen vakuuttunut tästä, mut... Ei, mitä? Noni. Hyvä. Vielä. Punaisiin. 300! Pistähän! Saitää! Joo, paljon sä sait? 200! Mun mielestä se... No, meitsi voitti! Saanko mut onnasta? Hei! No moi! Kiitos paljon! Dio! Mä oon hyvä Dokke! Atakan ei aina voita tiekkä. Atakan haluaisi uusiksi kokeilla. Nyt lähtee. Varo, on oikeesti kaukana. Oi! 4000! Taas äijä voitti! Tänään joko onnenpäivä tai sä oot vaan niin hyvä näissä peleissä. Et sä nähnyt mitä mä heitin äsken, noin pallot pomppaa sitä. Tää ei näyttää ihan Ronaldot, myöntäkää. Sano syy kerran. En mä tässä. Voittaja on Atakan! Mulla on 50 käteisenä, loput mobapeille. Moi moi! Laittakaa alas kommentteja, jos tuo Atakan näyttää teinkin mielestä Cristiano Ronaldolta. Sano kerran syy! Syy!